Heipä hei! Minä olen Soili Haverinen ja olen Opkossa Helsingin opiskelijatyöntekijänä. Ja haluaisin sanoa sinulle, että jos olet nuori tai opiskelija, niin tervetuloa Opkon toimintaan. No mikä se Opko sitten on? Opko on Suomessa toimiva luterilainen opiskelija- ja koululaisjärjestö ja me järjestetään monenlaista hengellistä toimintaa nuorille ja opiskelijoille. Meillä on opiskelijailtoja ja nuoremmille nuorten iltoja eri puolilla Suomea. Ja sitten meillä on paljon raamattupiirejä ja leirejä ja niin edespäin. Jos sinua kiinnostaisi tulla mukaan Opkon toimintaan, niin voit käydä meidän nettisivuilla. Ja nettisivut löytyy osoitteesta www.opko.fi eli www.opko.fi. Tutustu siellä ja katso, löytyisikö sinulle sopiva paikka. Tervetuloa mukaan!